Mulla on tässä muutama dia. Aion aika lyhyesti puhua. Päivä on jo pitkällä, mutta jonkin verran valtakunnallista näkökulmaa nyt sijaishuollon ohjauksen ja valvonnan kehittämiseen. Tuossa aamun puheenvuorossa vähän viitattiin siihen, että Pia vielä varmaan kertoo, eli muutamia juttuja vielä siitä ja sitten vähän kommentointia tai oikeastaan reflektointia siitä, mitä olen kuullut tänään. Mutta mä ehkä oikeastaan aloitan tästä, että kun valtakunnallisesta näkökulmasta katsotaan tätä kehittämistä, niin Suomen kartta näyttää tältä. Eli LAPE-muutosohjelmahan on, kuten varmaan kaikki tiedätte, niin rakennettu sillä tavalla, että meillä on 18+1 maakunnallista hanketta. Ja tuossa on nyt vihreällä merkitty ne alueet, jotka kehittää tätä kehittämisosiota. Ja niin kuin tässä päivän aikana on tullut esille, niin moni asia on vielä tulevaisuuden suhteen auki. Eli luova lainsäädäntö, sote-lainsäädäntö. Me ei oikein tiedetä, että missä toimintaympäristössä me ollaan parin vuoden päästä. Mutta tähän on nyt nostanut muutamia semmoisia asioita maakuntien näkökulmasta, joita on tärkeää kehittää tässä. Vielä vaikka odotellaan sitä, että miltä se tulevaisuus näyttää, eli lapsikohtaisen valvonnan kehittämistä, yhteydenottokanavia, menetelmiä, kuulemisen tapoja. Ja sitten toisaalta tämä maakuntakohtainen valvonta, eli se maakunnan organisoituminen ja kaikki ne asiat, jotka on ollut tässä esillä. Eli miten nämä asiat organisoidaan täällä teillä päin. Ja tähän tosiaan on nostanut myös tämän erityisen huomion tähän perhehoidon valvontaan, koska se on maakunnan vastuulla sitten. Ja tähän tein muutamia nostoja siitä, että mitä on meneillään nyt eri puolilla. Eli sijaishuollon ohjauksen ja valvonnan yksiköitä ollaan perustamassa, ohjausryhmiä, tehdään tätä maakunnallista suunnittelua, hankintaan, kilpailutukseen ja paikanvalintaan liittyvää kehittämistä tehdään eri maakunnissa, vertaisarviointia pilotoidaan ja perhehoidon ennakkovalvontaa kehitetään. Ja jos sitten tosiaan tänään on kuullut paljon toiveita siitä, että paljon asioita pitäisi valtakunnallisesti yhdenmukaistaa, kehittää kansallisella tasolla, ja se on jotenkin aika selvää tämän kehittämiskokonaisuuden osalta, että näitä asioita on paljon. Eli siinä mallinnusraportissa niin kaikki suositukset ja ehdotukset ovat tärkeitä, ja sitten toisaalta aika varhaisessa vaiheessa niin todettiin se, että osa siitä pystytään tekemään vielä tämän vuoden aikana, ja osa on sitten semmoista, joka jatkuu sen jälkeen jossain muodossa. Mutta valtakunnalliseksi fokukseksi on nyt oikeastaan nostettu 3 kokonaisuutta, joita työstetään tämän vuoden aikana. Nämä sijaishuollon laatukriteerit on yksi asia, ja ne perustuu tietysti kaikkeen siihen aikaisempaan tehtyyn. Ollaan lähdetty sitä työpajamaisesti työstämään. Osa teistä on ollut mukana siinä. Ja meillä oli tuossa pari, tai ennen pääsiäistä taisi olla, niin työpaja, jossa oli maakuntien kehittäjiä ja valvontaviranomaisia paikalla. Ja sitten seuraavaksi on tarkoitus kutsua mukaan enemmän järjestöjen edustajia ja sitten myös yksityisiä palveluntuottajia tähän työhön. Eli teillekin osalle varmaan on tulossa kutsua. Ja nämä on tarkoitus valmistua syksyllä 2018 osana tätä LAPE-työtä ja on tulossa osaksi lastensuojelun laatusuosituksia, jotka on siis Kuntaliiton ja STM:n antamia, joita nyt ollaan päivittämässä vuoden lopussa. Toinen asia, jota ollaan lähdetty työstämään THL:n koordinoimana, on perhehoidon maakunnallisen toimintaohjeen laatiminen. Siinä meillä on työrukkasmainen työskentely käynnistymässä. Kehitetään siihen tämmöinen kommentointirinki, jotta laajemmin pääsee
pääsee mukaan ja suunnitteillaan tämmöinen konsensuskokous joistakin asioista tuonne syksyyn. Ja sekin on tämän vuoden projekti. Sitten tämä avoin yksikkörekisteriasia oli esillä aamupäivällä ja mä sitä silloin lyhyesti kommentoinkin. Eli meillä on nyt esiselvityksen tekeminen työn alla THL:ssä, eli siinä tosiaan nyt haarukoidaan sitä, että mikä se kotipesä tulisi olemaan, mitä eri vaihtoehtoja on. Ja tietysti jotenkin selvää on se, että sen pitää olla yhteydessä tähän luovan rekisteriin, eli nykyinen Valveri-rekisteri muuttuu Soteri-rekisteriksi, ja se pitää siihen kytkeä, mutta siihen rekisteriinhan ei ole nyt tulossa perhehoitajia, ja nykyisellään siellä on nämä yksityiset palveluntuottajat. Mutta joka tapauksessa se kytkös on tärkeä. Ja sitä viedään sitten eteenpäin STM:ään ja kuten taisin todeta tuossa aikaisemmin, niin jonkinlaisen erillisrahoituksen sitten vaatisi, jotta saadaan sitä eteenpäin. Ja semmoinen, minkä voisin vielä mainita, joka voi teitä kiinnostaa, niin meillä yliopiston harjoittelija Petta Porko niin teki yksityisten lastensuojeluyksiköiden selvityksen tässä alkuvuonna. Jotkut teistä onkin siitä kuullut. Eli hän teki kuvausta nykytilasta yksityisistä laitoksista sekä haastatteli aluehallintovirastojen työntekijöitä sijaishuollon laadusta ja tulevaisuuden näkymistä. Ja tämä raportti valmistuu nyt ihan tässä, uskaltaisinko nyt sanoa, toukokuun aikana ja ilmestyy työpaperisarjassa THL:ssä, eli se löytyy sieltä meidän sivuilta sitten. Ja sitten nostin tähän vielä tietopohjan vahvistamista, eli osana LAPE-hanketta niin meillä on käynnissä erikoistutkija Riitta Laakson tutkimus sijoitettujen lasten hyvinvoinnista ja palvelukokemuksista, ja sen lisäksi kouluterveyskyselyyn ollaan liittämässä moduulia sijoitetuille lapsille, eli sillä tavalla pyritään vahvistamaan tietopohjaa sijoitettujen lasten tilanteesta. Joo, eli nämä oli oikeastaan ne, mitä mä olin etukäteen teille valmistellut, ja sitten lupasin vielä jotain reflektoida tästä päivästä. Eli oikeastaan nämä asiat, mitä mä tässä esitin, niin sai vahvistusta tänään, että oikealla tiellä ollaan. Nämä on tärkeitä asioita viedä eteenpäin, ja sitten toki tuli paljon uusia tarpeita, ja mä oon erityisen iloinen kaikista tiukoista diaseteistä, josta saadaan sitten syötettä myös meille, että mitä vielä on tehtävissä, että mielellään otamme vastaan kaiken semmoisen. Ja mun mielestä on ilahduttavaa olla täällä Satakunnassa, täällä tapahtuu paljon, täällä huomaa, että on pitkä historia lastensuojelun kehittämisessä, ja jotenkin mä oon erityisen iloinen siitä, että kokemusasiantuntijat on täällä jo pitkään ollut mukana, mutta kuitenkin sitten yhdyn siihen, mikä tässä tuli esille, että on todella tärkeää, että saadaan se rakenteisiin ja että se olisi sitä aitoa osallisuutta, jotta ei enää tarvittaisi erikseen mainitakaan niitä kokemusasiantuntijoita, vaan ne olisi luonnollinen osa sitä kehittämistä ja asiakastyötä. Mutta sitten kuitenkin täällä on tullut esille paljon tarvetta uudistaa toimintatapoja ja vastata tämän uuden toimintaympäristön haasteisiin. Asiakaslähtöisyyttä vahvistaa, lasten osallisuutta, ja täällä on todella aito tahtotila viedä näitä asioita eteenpäin. Suunta tuntuu olevan aika hyvin tiedossa, mihin me haluamme päästä, ja ollaan jotenkin tunnistettu ne tärkeät asiat. Ja ollaan myös ryhdytty toimeen jo tässä vaiheessa. Eli oikeastaan toistan sen, minkä Pekka taisi sanoa, että nyt on aika yhdistää voimat. Ja se, että kehittämisen kulttuuri ei vaan ole muuttumassa, vaan,
vaan on mun mielestä jo muuttunut. Ja se näkyy myös siellä meidän päässä, että ihan aidosti ollaan tekemässä pysyvää muutosta, mutta myös ihan erilainen yhdessä tekeminen yli rajojen. Ja yli rajojen siis sekä yli maakunta- tai aluekuntarajojen, mutta myös sektorirajojen ja eri toimijoiden rajojen yli. Eli täysin yhteiskehittämisen hengessä, niin mielestäni oikeaan suuntaan ollaan menossa. Tämä on mun mielestä ollut todella antoisa ja mukava päivä. Ja haluan kiittää teitä kaikkia tästä päivästä ja siitä, että sain olla mukana. Kiitoksia. Kiitokset, Pia. Ja kiitokset näistä arvostavistakin kommenteista ja jotenkin on monella tavalla kanssasi samaa mieltä, kun mä aina kuitenkin tuun kanssa vähän tälleen vierailijana tänne Satakunnan suuntaan, vaikka pitkään onkin yhteistyötä tehty, niin jotenkin tämä tämmöinen tekemisen meininki on ja pitkät perinteetkin jo välittynyt ja muuta ja ollut niin kuin hienosti läsnä nyt tässäkin paikassa päivässä. Joo. Tämä on kauhean kiva kohta päivässä tälleen niin kuin, yhteiskehittämispäivän tämmöisen puheenjohtajan emännän niin kuin, roolista ruveta kiittelemään kauheasti kaikkia, mutta jotenkin meillä on ollut todella monipuolinen ja sisällöltään niin kuin hyvin mielenkiintoinen päivä ollut monenlaisia ääniä, ei varmaan ehkä ihan kaikkia niitä ketä olisimme toivoneet tähän päivään mukaan, mutta meillä on ollut todella monia ääniä tässä keskustelussa mukana ja keskustelu sit jatkuu ja laajentuu tästä varmasti eteenpäin. Sijaishuollon ohjauksen ja valvonnan äärellä on jo paljon pohjaa ja on paljon tehty työtä, mutta on myös sitä yhteistä tekemistä, johon tässä ollaan niin kuin viitattu ja suuntakin on niin kuin tiedossa kuitenkin. Mutta tästä on hyvä jatkaa ja Picassoksen puolesta haluan kiittää Terveyden ja hyvinvoinnin laitosta tästä yhteistyöstä tämän päivän niin kuin kansallisen organisoinnin ja sitten tämän kaiken videostriimauksen ja muiden näiden puitteiden osalta tänne järjestämisestä ja asiantuntijapuheenvuoroista. Jaanalle ja Pialle myös hyvää kotimatkaa Ouluun ja Helsinkiin ja terveiset sinne. Ja sitten mä haluan kiittää paljon Satula-hanketta ja Lape-muutosagentti Mirjaa, mutta koko Satula-tiimiä tosiaan, niin kuin tuossa aamulla sanoinkin, että on tehty hyvin niin kuin hyvässä hengessä yhteistyötä niin tämän päivän sisältökokonaisuuden suunnittelemiseksi. Ja nämä kaikki melkein puheenvuorothan melkein ollut mulle pelkkää yllätystä, kun nämä on niin kuin hoitunut nämä puhujien puukkaukset ja muut tänne näin. Ja en ole ihan itsekään, kun en ole tuntenut, niin olen vaan toivonut, että tulee niin kuin ja luotinkin, että tulee antoisia puheenvuoroja ja juurikin näin on niin kuin käynyt, että on rakentunut tämä päivän sisältö, mutta että hyvin vahvasti teidän paikallisten kontaktien niin kuin kautta. Ja sitten nämä kaikki tosiaan käytännön järjestelyt tänne näin etukäteen ja tänään paikan päällä, niin kaikki on toiminut mukavalla tavalla. Me tosiaan materiaaleja vielä niin kuin vähän paketoidaan ja ne tulee sinne THL-sivustolle, myös jälkitallenteet ja sitten nämä työryhmätyöskentelyjen yhteenvedot ja joko huomenna tai viimeistään alkuviikosta mä lähettelen teille sitten sähköpostilla, johon tulee myös palautekyselylinkki. Se on THL:n toimesta tehty yhteinen palautekysely. Klikkaatte sinne Porin tämän päivämäärän, että tässä tilaisuudessa olette ollut paikalla ja myös videoiden kautta tai striimauksen kautta katsovat voivat vastata osaltaan palautekyselyyn. Että se on myös siellä eritelty, niin antakaa palautetta tästä päivästä, jotta me saamme tämän päivän osalta, mutta sitten myös tulevien suunnitteluiden osalta tietoa että miten tämä on koettu ja miten tästä sitten jatketaan eteenpäin. Kiitokset kaikille ja hyvää kotimatkaa ja kevättä, kesän odotusta. Kiitokset.